Huomenta, rakkaat! Mä aina vilkutan täällä, mutta mä en tiedä, että te ette varmaan koskaan näe, koska mä vilkutan täällä. Täällä. Hei, mä heräsin just äsken, tai kävin mä pukemassa jo päälle. Mä en ole teille näyttänytkään aivan ihania, kaikkia näitä ihania joogahousuja, mitä mä oon tilannut tuolta Noli-joogasta. Ja sitten myöskin tuolta... Lazy Dog Shopista. Aivan ihania leggingsseja. Siis mä rakastan kaikkia värejä. Niin kuin olette ehkä huomanneet. Niin en ole fiilistellyt näitä. Täällä on nyt sen verran hämärät näin. Ei ole ne oikein anna eduksensa. Mutta tässä paidaskin lukee. Fall in love. Niin kuin siis rakastu. Rakastu. Ei mä tarkoita, että rakastuisit minuun. Vaan rakastuisit elämään ja rakastuisit rakastumiseen ja rakastuisit rakkauteen tai jotain yhtä New Agea. Mun aamu alkaa hampaiden pesulla ja vedellä, missä on puolikkaan sitruunan mehu. Tätä on litra, tämän juon. Ja nyt ihan vasta mä oon aloittanut tällaisen, älkää välittää mun hiuksista, tämmöisen aamusivujen kirjoittamisen. Eli mä kirjoitan 3 sivua semmoista tajunnan virta tekstiä. Sen opukseen ja sinne siis tulee ihan mitä tahansa, voi tulla kaiken maailman juttuja, mitä tahansa tulee mieleen. Ihan ensimmäisenä, kun mä herään aamulla, niin mä oon alkanut tekemään tällaista. Ja tää liittyy tämmöiseen 12 viikon tämmöiseen luovuusohjelmaan. Tämmöisen, mä lainasin mun kaverilta semmoisen kirjan. Mulla on nyt se kirja tuo keittiö, jos mä jaksan hakea sitä. Mä näytän sen kyllä myöhemmin. Mut se siihen kuuluu siihen... Tai se on semmoinen niin kuin oman luovuuden aktivoimista ja löytämistä ja semmoista syvempää luomista, niin kuin semmoista yhteyttä siihen omaan luomisvoimaan ja omaan luovuuteen. Niin siihen kuuluu tämä kirjoittamisprojekti. Ja sitten siinä on muitakin tehtäviä, mitä pitää tehdä. Mutta tämä on ollut aika haastava mulle, koska tähän menee ainakin semmoinen 1,5 tuntia joka aamu, kun mä kirjoitan tämän. Ja se, että mä tekisin tämän joka päivä, niin tuntuu aika silleen, että mä haluaisin joogatakin ja mä haluaisin meditoida ja mä haluaisin nauraa ja mä haluaisin tehdä kaikkea aamulla. Mutta tämä on kyllä ollut ihan hyvä, ihan niin kuin vähän erilaista juttua. Teikö haluta kirjoittaa juomaan vettä. Sadepäivä, sateinen päivä ulkona tänään, mutta mä aion mennä silti pyöräiltöihin, että mä saisin vähän liikuntaa. Eilen oli aivan mahtava jooga. Se mulla on torstai-iltaisin aina niin... reilu 2 tuntia joogaa, eka tunti 15 astangaa, hikiilens, se oli niin siisti, hikiilens, mä kehityn hurjaa vauhtia, mä saan semmosia sidontoja tehtyä, tai semmosia niinku, mä venyn ihan eri lailla, ja mä oon ihan niinku aivan eri tuntunen kroppa, siis ihan aivan fiiliksissä, mä pysyn päällä seisonnassa, vaikka mä teenkin sen päällä seisonnan niinku seinää vasten, niin mä pysyn siinä helposti siinä päällä seisonnassa niin pitkiä aikoja ja mä löydän semmosia lihaksia mun vatsasta ja mun hartioista, mitä mä en tiennyt olevankaan, kun mä oon siinä. Ihan mieletön. Semmoista niin kuin omien rajojen rikkomista ja semmoista niin kuin, että mä teen semmosia asioita, mitä mä en koskaan kuvitella, että mä pystyisin tekemään, niin kuin olla sillassa ja hengittää siinä vapaasti. Se on ihan älytöntä ja sitten tulee niin hyvä olo ja mä tiedän, että se tekee mulle niin, kuin niin hyvää fyysisesti ja henkisesti ja spirituaalisesti, kun mä vaan oon ja hengitän ja venytän ja kehitän voimaa. Sitten sen haastamien tunnin jälkeen on tämmöinen yin-jooga, jossa tehdään tämmöisiä avaavia venytyksiä, pitkiä 5 minuutin venytyksiä, jossa ollaan vaan niissä venytyksissä ja avataan ja kierretään selkärankaa. Niin se on aivan upea paketti. Mä oon ehkä pakko jatkaa sitä tämän kesäkurssin jälkeen vielä. Tämä on vaan 4 kertaa, mä oon nyt jo 2 kertaa siellä ollut, että puolet on niin kuin mennyt jo tästä ihan uudesta. Jes, semmoinen avautuminen tähän aamuun, mutta hei, mä voisin vähän näyttää teille, mitä mä syön tänään ja mitä mä teen evääksi. Ja niin työpäivä tänään perjantai, jes, viikonloppu, ihanaa. Jee. Tästä tulee mun aamupala, täällä on tämmöisiä pakastettuja mangoja, 1 pussillinen tuo pohjalla. Sitten siinä on 8 banaania. Sitten siinä on pakastepinaattia, Lidlin luomu. Sitten mä laitoin tätä, joku 2 desiä. Tää on ihanaa. Sitten mä laitoin vettä. Sitten mä laitoin pienen palan tuoretta inkivääriä. Mä blendaan tän. Ja sitten mä otan tästä
töihin mukaan ja sit mä teen tästä sellaisen kulhon, aamiaiskulhon itselleni, näytän kohta. Siinä mun aamupala, siellä on tätä ihanaa pirtelöä, jonka mä otan loput töihin, minkä tein äsken. Sit siinä on banaani, kaurahiutaleita ja sit mä ripottelin vähän kanelia siihen päälle ja mä syön sen lusikalla. Nam nam. Ja mä lisään tohon sit vielä, mä laitan sinne vasta yhden banaanin, mä laitan sinne vielä toisen ja sit mä laitan sinne vielä lisää näitä kaurahiutaleita. Siitä tulee hyvää. Tai siis se on hyvää. Tässä vietän rentoa. Perjantai-iltaa. Hirveä nälkä, kun tulin töistä. Ja mietin, että mitä ihmettä mä söisin. Sitten mä ensin ajattelin, että mä teen semmosen sushi-lautasen ilman niinku sushia. Pesin vaan riisiä ja soijakastiketta ja vihanneksia. Mut sit mä löysinkin kaapista tämmöstä yellow curry paste, eli tämmöstä keltaista karritahnaa, jonka mä oon ostanut Hyvinkäältä tämmöisestä thai-kaupasta. Tää on vegaanista. Siellä on vaikka mitä muitakin, mutta niissä oli kaikissa jotain ihme kalakastikkeita tai jotain katkarapu-uutetta. Tää oli vegaaninen, ei tässä ole yhtään rasvaa. Mä sekoitin tätä tuohon riisin sekaan, aika tulista, mutta ihan jees. Ja sit noita vihanneksia siihen, niin ne pehmittää. Nom nom, ja sitten kun mä oon syönyt, niin mä oon vähän aikaa rentoudun ja sitten mä teen joogaa ja sitten sitten se ilta onkin aika lailla siinä. Ja nyt mä katson Mommy Tang mukbang video YouTubesta. Suosittelin katsoa, se on hauska tyyppi. Mommy Tang tekee tämmösiä korealaisia vegaanisia reseptejä ja sitten se samalla kun se syö. Se on hirveän hauska. Mun piti joogata, mut mä tulinkin tänne sänkyyn mun ihanan uuden torkkupeiton kanssa ja mukainen. Väsyttää perjantai. Kyllä mä vieläkin ehtisin vähän joogaamaan. Tai joogata. Mä joogasin! Ja mä oon käynyt suihkussakin. Ja vitsi, mä opin taas uuden jutun. Tai siis päällä seisonnan. Siis se, että mä pääsen sinne päällä seisontaan hallitusti ilman, että mä hyppään sinne vai sitten mä kopsautan sinne seinään itteni. Vaan mä menen sinne hallitusti. Ja sitten mun jalat pysyy sillä lailla, että mä en osu sinne seinään. Pystyn tekemään sen monta kertaa. Nyt se mä oon tyytyväinen. No niin siistiä, kun voi niinku kehku huomaa sen oman kehityksen. Nyt mä oon valmis menemään nukkumaan. Kello on 11 illalla. Ihan, että katsoit mun videon. Ja nähdään seuraavalla videolla. Ja joogataan ja nauretaan ja syödään banaaneita. Moikka!